Oo, nyt alkaa olla niin tehotonta kamaa näissä aseissa, ettei mitään raja. Mitä meiltä puuttuu? Meiltä puuttuu stopping poweri. Stopping poweri, double tappia. Joo, huomaa, kun tää ase ampuu niin hittaasti. Hittaasti. Tuossa stopping poweri. Can't see shit. Ja tällaisellakin runilla on niinku yli 60 zombina, etteiks? Tai no onhan niitä ollut enemmänkin, mä oon tappanut niitä, mutta siis niinku aika paljon tapettava. Mikä meiltä puuttuu? Double tappi. Mitenkään hyvin toi oikeesti ottaa toi kärpäinen tohon homma. Kuole. Noin. Hyvä. Nopee. Noniin, nyt ollaan taas vähän asiassa mukana. No meiltä ei mitään muuta puhu, kun se quick revive puuttuu. Quick revive, mitä me ei nyt saada, aka second chance. Nyt on sun mikki muutenkin, tai tos toi käsi tohon mikki. Joo, mä käyn vielä nostamaan sen boksin kyllä pari kertaa. Mä haluan vielä pari hauskaa asetta näyttää sieltä teille. Sieltä löytyy ihan nättiä aseitakin. Mä en vieläkään sitä saanut sitä Honey Badgeria sieltä. Sen mä haluun. Koska Honey Badger on niinku silenceri. Ja mun mielestä kodin jompeissa ei oo ikinä ollut silenceri pyssyjä. Läpi. Mä haluun rauhas nyt se mikä pula vielä tosta. Ai niin, toki vaan noin vähän. Peacekeeper, nice. Tää on BO2 ase, joo. Ei näytä kyllä mitenkään hyvältä tai ainakaan tapa mitenkään kovaa. Mä voisin oikeastaan upgradeakin tää ihan läpäälle. Mä en ota ton reikani vielä. Katsois täältä teet on mitään hyvää nyt, niin voisi kokeilla upgradea tätä kaveri. MP7. Tässä on krippi mukana. Tässä käy aika siisti tää nyt. Meidän no recoil pyssy. Double tapin kavialo opeempi. Nice, mutta tää on OP ase. Niin me ei saada oikein vaan pidä tätä sinne. Siinä on ihan perus Thompsoni. Tää on kot vitosen oma ase. Pakko käydä nostaa se boksi vielä kerran. Se Honey Badgerin mä haluun. Hei, tuolla tuulimylly. Toi tuli vasta nyt niinku esille. Onks toi vaan koriste vai onks toi se, mikä meidän pitää oikeesti etsiä? Mennään sit siikaamaan vähän samalla, kun 32 runi olisi seuraavaksi aika haastavalta tuntuu jo olevan nytte, kun ollaan kustunut monta kertaa. Hetkinen. Onks se valo niinku tässä on? Onks se niinku tuolla maan alla nytte? Oo. Täällähän se. Nyt meillä se Honey Badger Silencerin kanssa, niin jos se on Silencer, niin mä upgradean se.
Tää on tää perunapyssy. Siis mikä idea tossa aseäänessä? Oh. CM-ysin olla. Tässä ei rekoili paljon mitään, mutta tää on MP3 se ase. Oho, se vasta 12. Tässä on nätit reloadausanimaatiot. PPSH, siinä meni honeybatcheri muuten. Tulee vähän samaa mieleen kuin CSGO-boksien availu silleen kun... Joo, mä en halua tätä. Tätä mä en haluu. Tääkin oli tää ihmease. Anna nyt jotain uutta. Heh. Niin missä se meidän koriste? Ei ku onks se... Onks toi vaan niinku koriste vai onks toi oikeesti jotain? Hei, nyt se boksi meni tonne. Tänkin vois koittaa upgradea, mutta kun mä en tätä jo käyttänyt kerran, niin ei tätä nyt kukaan enää halua. P99. MSR. Quickscope. Mä oikeesti vedän sitä boksia niin kauan, mä haluan sen honeypatcheri siellä tulos. Quickscope. Mut siis toi kiinnostaa mua. Päästääks me jotenkin niinku tonne, koska... Hei, by the way, kattikaa. Joku ampuu tonne, niin se kattoo vai sinne ylös. Eiku jos sitä ampuu, niin se on tolle Alright, no ei kiusta sitä enempää. Onneksi tulee tosi lähelle nää boksipaikat. Siellä on se bisonikin, siinä on joku hieno kamo päällä, niin senkin mä voisin ottaa. Oho! Mitä hittoa? Okei. Okay. X-Bolt. Se oli kyllä aika tyylisä ase. Ajatteleks? Ihan nätti skope, mutta... BO2 Skari. Siinä oli honeypatcheri, mutta saati itse. Tästä on oikeesti ihan mieleen CSGO-boksien availu. Tää on vasta ilmasta versio. Ja myös, niinku tässä olisi niinku nyt puukko. Mutta kun me ei haluta tätä, mä haluta sen honeypatcheri. Peruna pyssyy. Joo, vähän vielä avataan nyt boksia ja sitten. Sitten joo. Ah, nyt se meni tänne, nice. Tosi lähelle menenä. Tässä oli tää meidän UFO-ase, mikä oli tehottomimmasta päästä ikinä siinä alussakin jo. Siinä oli se visoni. Siinä on mun mielestä joku Ghostin kamo. Mä
No et oo tosissa, mä avasin vaan 3 kertaa sen. Kartaa se tappaa täältä. Ei se hittaa tonne saakka vai? Ei. Joo. Merry Christmas and happy year to all of you. Nyt boksista. Keltaisesta kultaisesta boksista. I'm gonna rip shit up. What? What? Nice. Mitä ihmettä? Mä haluun nää mieluummin. No niin, siinä tuli meidän bisoni, nyt se antaa. Ääni on pettymys, mutta skini on hieno. Nää me käydään päkäpuntsaa. Ja tän tilalle odotetaan joku nättiä se. Okei, tää upgradeataan, jos täältä ei tuu mitään muuta hyvää. Nää on nätit. Jep. That was our call. Missä se on? Missä se on? Joo, nää on nätit. Tällaisia en tiennytkään, että tästä saa myöskään. Mut toi mun mielestä on se... Tarkoitetaanko tuolla tuulimyllyllä sitä jotenkin sitä voimaa siinä? Se on niinku se meidän machine tässä. En tiedä. Tää me käydään päivittämässä, vaikka tää ei nyt mitenkään on hyvä varmaan ole tähän tilanteeseen, mutta... Tosta nopeasti otetaan tämä apina tästä käteen. Joudutaan varmaan toinen apina heittää. Kuumotus. Ei, mitä hittoa näin tapaa niin nopeasti, vai tappaa, niin mä en vaan osunut. Ne on tupla pointsit. Space monkey. No, tässä on kyllä ääni vähän kohimmallaan. Katsotaan, miten me saadaan boksista tästä saman. Mä en kyllä tiedä, mikä siihen tuli. No! No! Joo, kusisimmat aseet EU. Hei, come on, nää on vielä päivitetty versio. Siis miten nää voi muuttua yhtäkkiä kusiseksi? Siis nää on sama ase kuin äsken, mutta vaan eri muodossa. Mene, ota pommi. Okei, GG. 1347 10 tappaa vähemmäs, meiltä saatu 1337. 294 hedua, 194 000 pojoa, 32 runiin. Hyvää joulua, myöhäistä sellaista. Joo, ei saatu tiedettyä, mikä olisi ollut se mysteeri siinä, miten me oltais saatu se homma siitä. Mutta kuittia vaan peliin. Jos te piditte tästä ja haluatte lisää ehkä toisen tällaisen joskus jostain eri mavista, niin ihmeessäni jättäkää sitä tykkäystä, kommentoikaa ja tilatkaa mun kanava. Se on... Mitä? Mä olin futsu ja se on morjes, niin kuin aina. Hyvä juttu, läppä. Tässä on muuten hyvä taustamusiikki.